Jaha, tässä pieni videonpätkä iPadin härdellistä. Ja muutama sovellus, mitä minä siinä nyt eniten ehkä käytän. Koska tätä on muutaman kerran kaverit toivonut, että lähetän tämmösen pienen videonpätkän YouTubeen, niin tässäpä nyt tulee sitten. Eli laitehan nyt on ihan täsmälleen toiminnoiltaan samanlainen kuin iPhone, eli siinä ei ole mitään ihmeellistä siihen verrattuna. Mutta sitten sillä on muutamia näppäriä sovelluksia. Ne toimii myös muistaakseni iPhoneissa, mutta tässä niitä on vaan vähän mukavampi käyttää. Eli esimerkiksi tommonen kun, mitäs tuo nyt sitten lausuttaisikaan? Juno, Y-O-O-N-O. Eli tää on tämmönen sosiaalisen medioiden seurantahärpäke. Eli tänne saat kerralla päivitettyä olotilaviestit silleen, että ne napsahtaa Twitteriin, LinkedIniin, Facebookiin ja olikohan vielä jonnekin muualle. Ja tähän nyt on tulossa sitten lisää medioita, mihin ne päivittyy. No, itse käytän suurimmaksi osaksi tätä, kun kuvausreissulla ajelin ympäriinsä, niin kuuntelin äänikirjoja. Mutta sitten jos on kersat esimerkiksi kyydissä, niin tämä on aika hauska verme, niin näyttää niille vaikka videoita. Ne ovat paha hiljaa sitten. Tuossa on mikähän tää nyt on? Joku valokuvaukseen liittyvä juttu se on. Nyt toi ääni tulee tuolta iPadin omista kajareista, mutta tän saa yhdistettyä myös aika hauskasti auton kajareihin, eli piuha kiinni. Ja vähän ääntä. Fine magazine right there. I'm Dave Cross and with me today is Cory Barker and RC Concepcion. Jeps, eli videoiden kattelu on tällä laitteella pikkusen mukavampi kuin iPhoneilla. Lyö sekin kiinni ja nyt kun tuli uusi päivitys, niin ei haittaa jos käy vaikka sähköposteja välillä katsomassa, kun kaikki pysyy auki täällä alhaalla. Sitten tietysti Latitude on tässä vähän ehkä nopeampi, parempi, käyttöisempi. Se löysi saman tien olinpaikan sieltä. Tuokin pyörii tuolla taustalla, niin se päivittää sitä tuonne nettiin koko ajan, kellä nyt on tarvetta sitten semmoista käyttää. No sitten toinen sovellus, jota minä käytän päivittäin aika paljon, niin on tommonen kuin Pulse. Ja Pulse on oikeastaan tehty uutisten ja blogien seurantaan. Ja tää on aika hauskasti vielä tehty, että tää on niinku mukava käyttöinen. Eli tuolla ylhäällä vasemmalla on tuo homescreen. Sen alle voi sitten itse otsikoida, miten haluaa mitäkin otsikoja. Ja hakee esimerkiksi, mulla on nyt uutisissa, jos se nyt otti. Sieltä löytyy, no siellä on Sanomalehti Karjalainen, Iltasanomat ja tuoreimmat Ylen uutiset. Ja täältä sitten vaan kun klikataan jotakin, niin se avaa sen tuohon oikealle. Näin, eli se ei lähde sieltä sovelluksesta pois eikä avaa nettiin sitä itse juttua. Sen saa sitten katsottua, tuolta voi säätää, eli siellä on teksti ja web. Niin päästään kattoon web-versiona sitä samaa. Eli se nyt hakee sieltä KO Median sivulta sen sisällön. Aika hitaasti toimii 3G, mutta laittaa teksti nyt tosta. No jos siellä tulee sitten joku semmonen hetki, pieni puhelin soi. Niin, puhelin soi välillä. Eli täältä löytyy sitten alhaalta jakomahdollisuuksia ja kaikkea muuta. Eli tosta sen saa aika näppärästi jaistua Facebookin, Twitterin, e-mailina tai sitten Instapaperin, jossa on asennettu iPadille. Niin pääsee sitä sitten muokkailemaan. Ja tässä muuta täällä on. No, katsotaan tuolta vaikka homescreeniin, niin me on laittanut sinne erilaisia. Tässä on valokuvaajan Kari Kuukan esimerkiksi, mikä on niin seurannassa. Eli sitten on Jani Holopaisen videoita ja lähinnä ilmakuvausvideoita, 360 Citizen, 360 panoraamasysteemejä. Ja täällä on kaiken näköistä ja oma blogi on tietysti myös siellä, että saa sitten näppärästi jaettua ne sosiaalisiin medioihin. Eli löytyy saarikorpi.com osoitteen alta. Ja. No tossa esimerkiksi Kari on puuhastellut iPadin kanssa jonkun verran ja tehnyt artikkeli sitten, miten journalismi tämän laitteen myötä tulee muuttuun ihan tässä lähitulevaisuudessa.
Sitten on tommonen hauska Karin tekemä blogi, jossa tota, eli Some Simple iPad Stuff for Photographers, niin täällä on, tää on ihan hauska uutinen. Kannattaa käydä googlaamassa Kari ja ruveta lukemaan Karin blogeja. Karilla on tosi hyviä ja hyödyllisiä ja semmosia ainutlaatuisia keksintöjä, mitä hän on tehnyt ja miten hän hyödyttää sitten niin kuin kamerasysteemejä ja sun muuta. Et se on tämmönen on Pulse. Eli tänne voi periaatteessa laittaa hakuun mitä vaan ja mistä vaan melkein. Noin. Tässä se taustalle pyöriin. Eli sitten täältä löytyy PPC:llä on ihan hauska tuo uutisjuttu, sieltä voi pysyä aika hyvin ajan tasalla. Eurosportilta löytyy hyvät jutut. WordPress, kuka käyttää sitä omaa blogiinsa, niin sitä voi tätä kautta muokkailla ja tehdä ja päivittää noita blogejansa. Mitäs muuta? No Hesarin toi on iPhone-versio itse asiassa vielä, joka tuolla pyörii. Varmaan se päivittyy iPadillekin kohta. Mitäs sillä olisi muuta sitten? No pelejä tietysti löytyy. Kaikki samat, mitkä on iPhoneissa, niin toimii tässäkin, mutta sitten tälle on tehty vielä omat HD-versiot. Ja sitten jotain valokuvaukseen liittyvää. Esimerkiksi iCam pystytään, kamera, mikä liekkään merkki tuolla, niin pystytään liittämään suoraan, jos on iPhone, niin iPhonein kameraan tämä laite. Eli voidaan ottaa sitä kautta kuvia. Sitten, mitäs muuta? Pika saa albumeihin, pääsee tätä kautta suoraan tuosta. Joku Joensuun galleria. Se on taas ihan näppärä. Voi sitten suoraan tätä kautta jakaa kaikkia kuviansa minne vaan. Sitten on GPS-seuranta. Esimerkiksi Flight Tracker on aika hauska vempaa. Jos matkustelee paljon, niin pysyy koko ajan ajantasalla. Onko lento myöhässä vai ei. Ja Lontoossa, jos käy hirveästi, niin Lontoon Tube-kartta on aika hauska. Tää on vaan nyt vielä toi iPhone-versio. Sen saa tuolta vähän isommaksi. Täällä näkyy niinku reaaliaikaiset tiedot, mitkä siellä on sitten niinku jumissa ja mitkä ei. Tota käytän itse reissatessa. Tietää mihin mennä. Yksi miinuspuoli tässä, jos verrataan vaikka Samsungin uusimpaan Galaxy-puhelimeen, niin siinä sovellusten sulkeminen on paljon nopeampaa ja näppärämpää, saa kaikki kerralla, kun täällä joutuu menemään aina tänne alas ja klikkailee nämä yksitellen kiinni, niin tää on jotenkin niin ärsyttävää kuin olla ja voi, mutta toivotaan, että ne joskus siihen jonkunlaisen parannuksen tekee. Mutta semmoista. Eipä muuta, niin käykää kirjautumassa minun blogeihin, niin saatte niitä lueskella sitten. Tämänkin videon varmaan sinne uppailen.